Onko sulla nyt jotain mielessä, mitä haluaisit puhua? No nyt, nyt tapahtui se, että mä vaihdoin sitä tiimiä töissä ja niinku toiseen rakennukseen. Joo. Ja ne kaikki ihmiset on niinku uusia siellä. Joo. Niin mä oon nyt tässä ollut hankala jotenkin mennä sinne kahvihuoneelle. Ja niinku, että kyllä ne työasiat sillä tavalla sujuu ihan, mut sitten se, että menis sinne kahvihuoneelle, että mä oon niinku kerran käynyt siellä ja ainakin niinku, no siellä ne niinku söi ja joi ja jutteli, mutta mä vaan sitten jotenkin ne vaan sanoi jotain, että moi, ja sitten mä istuin sinne ja en mä oikein tiennyt mitään, en mä puhunut niille mitään. Ja oli jotenkin, tuli semmoinen niinku vähän semmoinen tyhmä olo siitä, ja niin, mä en sanonut mitään siinä. Joo. Eli jotenkin, tuliko sä jotenkin semmoinen ulkopuolinen tai? No, tosi ulkopuolinen. Joo. Niinku, mutta ei ne nyt mitään niinku, ihan mukavilta ihmisiltä ne vaikuttaa, mutta jotenkin mä en pääse niinku. Se on vaikea saada kontaktia sitten. Niin, en mä keksi mitään sanottavaa tai. Joo. Tässä on niinku jotenkin semmoinen niinku ulkopuolinen tunne ja sitten on toisaalta niinku siihen vähän suuntautuu se semmoinen rankaisevuus, että tuntee itsensä jotenkin tyhmäksi tai. No joo, niin, että tavallaan mä en. Niin, keksi ja osaan niin jotenkin tutustua niihin tai. Joo. Tai. Kyllä, joo.